Juu, se on tältä Lars Tupin kanavilta päivää. Nyt eletään kyllä lauantaita tuossa puolta yötä. Mä laitan tuonne uuniin. Semmoinen kun käypä huvikseen katsomassa, otin tuossa joku aika sitten tilauksen, kun Urpon läskiherkut niminen kanava. Ei ole hirveästi vielä tilaajia, mutta kuitenkin niin käykää huvikseen katsoa. Otin häneltä vähän vaikutteita, niin laitan tuossa, minäpäs kerron paremmin. No niin, laitoin tuo erittäin vakaa käyttöä, kun mulla yleensä aina vähän niin kuin tuntuu, että tämä jollain tasolla niin tärvyyttää tämä kamera tässä. Niin eli hänhän teki semmoista niin kuin läskisoosia tavallaan siinä, haudutteli yön yli semmoista paksua pekonia tavallaan, raitalihaa ja näin. Niin otin siitä nyt vähän vaikutteita, laitan volioon tuo, mulla on tuossa tuommoista viljaporsaan lihasuikaletta, oliko tuossa 600 vai 700 grammaa, mutta kuitenkin. Sitten laitoin lihaa lientä, mä en muista tekikö hän näin, mutta ei tainnut tehdä, taisi maustaa jotenkin muuta, mutta mulla on 2 lihaa lientä tuommoisessa, no olisiko tuossa joku 7 desiä ehkä vettä. Sitten on iso sipuli tuossa ja 2 isoa valkosipulin kynttä niin laitettuna. Mä en tätä nyt se enempiä tätä kuvaushommaa tässä tai kuvaus kuin valmistusjuttua kuvaile, kun mulla ei kamerateline on tuolla muussa käytössä nyt, niin mutta kuitenkin. Niin täräytän tuon liemien tuonne ja nuo sipulit tuonne ja pistän sen uuniin yöksi. Mä en nyt oikein tiedä, että paljonko sen laittaisi asteita, mutta jos antaa saalla asteella muhia sen tuonne aamuun, että se saa siellä hyvin semmoisen 10-12 tuntia olla, niin eiköhän tuo pehmeetä ole. Sen verran vielä otin tuohon kiinni, että kuulottelen pikkasen tuossa lihaliemiin, laitoin voita tuonne, niin kattilassa nuo sipulit. Ja ne laitaisiin tuonne sekkaan vaan. Joo, väliaikakaneettia vielä tähän iltaan, niin miinus tuon verran pakkasta ja aika hyvin antaa tuo takka ja sauna lämpöä tänne asumukseen, että kauli on tuossa, että työt teki pipareita, niin pistin minä vähän tuonne jouluvaloakin tuonne kartinin taakse, niin täytyy kyllä sanoa, että onneksi luovuin siitä pörssisähköstä tuossa 1,5 kuukautta, 2 kuukautta sitten, niin vielä sain kelevolliseen hintaan sähköä, että kyllä voi marjat, sieltä tulisi kyllä isoja laskuja nyt, jos olisi vielä ollut se pörssisähkö. Ja ei taida nyt oikein halvalla enää saada niitä määräaikaisiakaan. Että sellaista hommaa se on. Kyllä on mukava täällä pakkassäässä hengitellä ja kannattaa jyppiä. Kyllä olisi komea joulukuusi. Kerta kaikkiaan. Joo, nythän se on uunista otettu ja jonkun aikaa tuossa ollut, niin tai se oli mulla tuossa, kellohan nytten 3 tulee iltapäivällä, niin mä katkasin virrat tuolta uunista, se on 10 aikaa aamupäivällä. Se on vielä lämmintä on tämä kyllä, mutta mun täytyy siirtää tuo kattilaan, että mä voin sillain kiehauttaa suurustuksen siihen. Voisikaan sen tehdä tuohonkin, mutta tehdään nyt sillain kumminkin. Joo, tehdäänpäs tuo suuruste tuohon nyt sillä tavalla, että pistetään sinne vaan tuosta niin pari ruokalusikallista vehnäjauhetta, noin. Ja niin kuin alkuperäisen videon tekijäkin teki, niin kuohukermaa vaan sitten pari kesiä.
Mutta tähän kylmään veteenhän tuo aika hyvin tuommoinen vehnäjauho liukenee. En tiedä miten se liukenee tähän kermaan, mutta mä nyt lyräytän tätä koko purkin tänne ja mä ajattelin, että mä kokeilen sillä tavalla, että mä ettei siihen jää hirveästi paakkuja, niin ihan, tää voi olla hirveä katastrofi, mutta mä kokeilen tälleen sauvasekoittimella. Että saisinko mä sen suurusteen tämmöisellä konstilla, niin tasaisin. Ei tästä mitään vaahtoa tarvii tähän, mutta että jos se ei jää sinne niin paljon semmoista paakkua. Aika hyvää tahmaa tosta tuli, en tiedä näkyykö siellä, mutta ei jäänyt paakkuja ainakaan. Niin ruvetaanpas tuota löyryyttämään sitten tuonne systeemiin. No niin, ruvetaanpas vähän öysäämään tuota sinne. Tää onkin aika tämmöstä aikamoista jankuratahan tää nyt on tää systeemi ja tuota niin. Mä luulen, että tää suurustaa kyllä aika mukavasti tämän soosin. Mä haluan, että tästä tulee semmoista, tiedättekö, semmoista niin kuin sellaista, että tää ei ole liian vetistä. Että siitä tulee semmoista niin kuin oikein semmoista niin kuin, mä laitan tota lisää tätä kyllä vielä, niin oikein semmoista niin kuin sameettista soosia, kunhan se tuossa vähän rupeaa kuplahtelemaan, niin se varmaan tuota koostumus rupeaa muuttumaan just semmoiseksi hyväksi. Joo, piti vaihtaa tänne toiselle levylle, kun tuo on niin pieni tuo levy, niin sitä olisi saanut niin kauan siinä tuota roblottaa, mutta tuota otetaanpas tosta tommonen pikkunen maistiaisannos, niin että onko siinä suoloja. No, mutta tekee tämmönen kunnon lihamuhennus hyvää, kun on oikein ulkoilemassa käynyt tuolla pakkasessa. Uskosi ainakin. Perunaa ja kastiketta. On kyllä niin murreita kuin olleja vuotta. Siinä on hyvää musta pippuria. Mä laitan siihen ihan aavistuksen vaan suolaa. En mitään muuta, koska se ei muuta tarvitse. Siihen meni sitä kermaa vähäsen, niin se ei muuta tarvi. Ja nyt voidaan ottaa levy pois päältä ja siinä se hyvin saa rauhassa vettäytyä. No niin, sorke vaan, kun tulee vähän tuota vastavaloa tuolta, mutta ei se hyvän asian äärellä haittaa yhtään mitään. Ja tuota, täytyy kyllä sanoa tuosta kastikkeesta, mitä sitä vähän tuossa maistoi, niin kuin nyt tuohon lautaselle otin, niin kyllähän niin kuin joskus tuota, niin pappa vainalta kyselin sitä, että kun sillä oli niin hyviä kaikki läskisoosit ja kastikkeet, joskus pääs harvoin maistelemaan muistan lapsuudessaan, niin että mitä mausteita se käyttää, niin sillä oli ainoa pelkästään, että oli lihaa lientä ja sitten suolaa ja mustaa pippuria. Ja kyllä se täytyy sanoa, että kun en tähän mitään muuta mausteksia laittanut, niin kyllä se näin on, että vanhan kansan perinteiset tämmöiset tuota yksinkertaiset mausteet, niin on kyllä, niistä se tulee semmoinen vanha ja makuja. Oi että kaura suolakurkku voi leipää. Ei voi kyllä tälleen pakkaspäivänä tosiaan niin muuta sanoa tämmönen haudutettu lihapata. Niin tää ei tarvii minkäännäköisiä pisteytyksiä. Sen voi jokainen itse maalata sen pisteen sinne.
mielikuvia, mikä täältä saattaisi tulla. Lihaa 10 tuntia uunissa olleena ja vielä jälkilämmöllä 4-5 tuntia, niin tuota ei ihan hirveästi purra tarvii. Mutta kiitoksia kun katsoit videon, en halunnut mitenkään kerskailla tässä, että tulikas hyvää, mutta kun hyvä on hyvää, niin sitä ei oikein huonoksaa mitenkään päin, vaikka ei kerskailiskaan. Ei muuta kuin semppiä kaikille vaan ja oikein mukavia pakkaspäiviä. Hei, Varttu pitää. Aivan, jos koet sinne ulos.